jos ajatellaan jokereita, siis jokerihahmoja, millä tavalla ihan tätä yhtä yksittäistä niin kuin DC:n varmaan, no eittämättä legendaarisinta pahista on esitetty, niin ihan sitten niin kuin Cesar Romero-ajasta, joka esitti jokeria tässä Batman TV-sarjassa. Tämä, missä sillä, mä oon nähnyt se, vaan kuvan siitä. Joo, se on, Romero on semmoinen, niin kuin kaikki siinä sarjassa on viety äärimmilleen, se on vaan semmoinen, että sekin kattaa koko ajan. Ja, mutta se on vähän semmoinen hassu ja hölmö. Oh, there must be bats in your belfry, Batman. Oh, dear me. The court jester must run. Just in time. Kun Burton ohjasi Batmaninsa, niin siitähän tuli aika paljon niin kuin nimenomaan sarjakuvafanien puolelta porua, että Nicholson on huono niin kuin valinta jokeriksi, koska hän ei niin kuin ulkoisesti näytä. Siis tarkoitan, että hänen tyylinsä ei ole samanlainen kuin jokeri. Jokerinhan perus kuva siitä, millä tavalla jokeri on kuvattu, että hän on pitkä ja laiha ja tämmöinen niin kuin... Aivan, okei. Okay. Ja silloin kun Nicholson valittiin siihen, niin mäkin tunsin muutaman sarjakuvafanin, joka oli sitä mieltä, että tämä on ihan hirveätä. Ja mä sitten taas ajattelin, niin kuin, että hän on täysin ainoa sen aikainen vaihtoehto tähän rooliin. Mä en muista, mistä tämä oli tämä vitsi, mutta se oli erinomainen vitsi, jossa mun mielestä sanottiin, että Jack Nicholson olisi tosi hyvä esittämään saatanaa, jos hän olisi vaan vähän kauniimpi. Siis hän oli semmoinen niin kuin oikeasti niin kuin varsin pelottava hahmo kyllä halutessaan. Ja mun mielestä hän sopi siihen Burtonin tyyliin. Että hän ymmärsi sen, että millä tavalla Burtonin elokuvassa kuuluu esittää pahista. Ever dance with the devil in the pale moonlight? What? I always ask that of all my prey. I just like the sound of it. Never rub another man's rhubarb. Koska jos Heath Ledger olisi esittänyt pahista Burtonin elokuvassa, niin se olisi ollut hirveä tyylirikko. Ja sitten Ledger teki sen tyyli, niin kuin Ledger taas oli ymmärtänyt hirveän hyvin sen, että mitä Nolan haluaa. Ja oli sitten mennyt kyllä above and beyond. Jotkut nimittäin sarjakuvassa tehdyt jokeritulkinnat, niin on ollut vielä mun mielestä ehkä pelottavampia. Joo. Mutta Ledgerissä yhdistyi mun mielestä se, mikä jokerin hahmos aika usein unohtuu, että kyse on nimenomaan narrista, siis hullusta narrista. Ja että siinä oli paljon semmoisia niin kuin huvittavia piirteitä siinä määrin, että hän osasi tehdä ne huvittavaksi ja sitten yleisö niin kuin nauroi niitä juttuja ja sitten yhtäkkiä rupesi miettimään, että miksi mä nauran tälle asialle, tämä on aika sairasta. Give me one reason why I shouldn't have my boy here pull your head off. How about a magic trick? I'm gonna make this pencil disappear. Ta-da! It's gone. Koska siitä oli, niin kuin sä sanoit, niin Nolanin Batmaneista puuttu se sarjakuvamaisuus. Se oli yritetty leikata mahdollisimman paljon pois ja siitä oli yritetty tehdä niin realistista tavallaan, kun se on mahdollista, että tommonen tyyppi, jolla on kumiasu päällä, niin juoksentelee kadulla, niin et viedä se niin, niin lähelle sitä, kuin se vaan on suinkin mahdollista. Niinpä. Sen elokuva Jokerisit on oma lukunsa, että mitä mieltä sä itse olit Jared Leton, joka on tosi hyvä näyttelijä Jokerista. Joo, hyvä näyttelijä aina välillä. Okei, se oli. Ei, itse asiassa kyllä mä oon tykännyt. Niin, Liton tähti on vähän ehkä laskenut mulla. Ei pelkästään Jokerin takia, vaan on ollut muitakin semmoisia rooleja, missä mulla on ollut ehkä vähän semmoinen olo, että siinä on niin kuin itse tarkoituksellisesti haluttu tehdä siitä hahmosta erikoinen. Ja se semmoinen metodi näytteleminen, siis Suicide Squadissa hän kuulemma lähetti muille näyttelijöille jotain kuolleet rottia ja niin kuin muuta tämmöistä. Niin kuin, et tavallaan se jotenkin näkyy, se alkaa valua siitä niin kuin tosimaailman näyttelijästä vähän ehkä liikaa siihen roolisuorituksen puolelle.
mun mielestä Suicide Squadin Jokeri oli, siinä tehtiin kaikki ne kardinaalivirheet, eli siinä otettiin se kaikki pinta, mitä Jokeris on, eli siinä, ja korostettiin niitä ja yritettiin jollain tavalla tehdä niistä niinku hip juttuja. Että otetaan tatuoinnit ja otetaan niinku, timanttihampaat ja otetaan niinku veitsifetissi kaikki tämmöinen, niin se oli mun mielestä se, joka siinä oli kaikkein ongelmallisinta. Liito varmaan, enkä mä oon nähnyt niitä otoksia, mitä siitä on otettu sitä elokuvasta pois, mutta niitä varmaan kuvitteli, että hän oli kans päässyt jotenkin sen hahmon niin kuin, ihon alle, ja että hän toi sen jollain tavalla esille, mutta se versio, mikä me nähtiin, niin siinä ei ollut niin kuin mitään, siinä oli ihan pelkkää pintaa. Ihan puhtaasti sitä, minkä takia se oli huono. Koska se, että kuka tahansa pystyy pistämään niin kuin värjäämään hiuksensa vihreäksi ja kikattamaan. Mutta se ei ole vielä kiinnostavaa. Ei niin. Millään tavalla. Mun mielestä toi pätee siis koko Suicide Squadin siihen kaikkiin niihin näyttelijöihin. Että siis toi sama ongelma, että se oli niin vaan sitä pintaa. Että niin kun siinä tuli niin vahvasti se olo, että tässä katsotaan nyt normaaleja ihmisiä esittämässä eri tasoisia sosiopaatteja ja tappajia. Ja sitten se on jännä, että miten sen saa sen jotenkin välitettyä sen tunteen siitä, tai aitouden, että se näyttelijä oikeasti ei enää näyttele. Et siinä ei sitä tunnetta, että mä nyt katson jotain ihmistä, joka näyttelee tämmöistä tietynlaista hahmoa. Tämä hahmo on tietynlainen, joku näyttelee sitä. Vaan että ne kaksi asiaa sulautuu yhteen. No, that is incidental. What is the first and principal thing he does? What needs does he serve by killing? Anger. Social acceptance and sexual frustrations. No. Covets. Mun mielestä niin kun just Mel Gibson tappava se ykkönen, sitten Mel Gibson Paybackissa, sitten Val Kilmer tuossa Tombstoneissa, että ne on kaikki semmoisia eri luokan tappajia, mutta niissä ei tule semmoista oloa, että on niin kun joku tietyllä tavalla semmoinen niin kun päälle liimattu asia, vaan ne oikeasti vaikuttaa. Että tuommoiset ihmiset, niin kuin vaikka joku Deadshot, niin sehän on say when. Periaatteessa niin kuin huippusotilas plus niin kuin XX. Niin minkälainen semmoinen ihminen oikeasti olisi, jos sen näkisi kadulla. Niin mä voisin sanoa, että no ei se nyt tuolta näytä ainakaan, mitä se Suicide Squadissa näyttää. Come on! Come on! Oh, Johnny. Come on! You're no Daisy. Mä Val Kilmer, siis nyt kun mä aloin miettiä sitä, niin se on jossain määrin, en mä tiedä voiko sanoa aliarvostettu näyttelijä. Mutta siis kuitenkin hyvä, tarpeeksi hyvä näyttelijä. Ja siis ketä tässä Suicide Squadissa nyt sitten oli? Jared Leto mun mielestä olisi tarpeeksi hyvä, mutta se on jotenkin siis, ne sen roolityöt on kyllä vähän ongelmallisia. Että siis mä tykkään siitä sen takia, että se on niin performatiivista. Semmoista, se näyttelijän työ on semmoista niinku, mulla on joku semmoinen jännä juttu, joka ehkä tulee siitä, että joskus itse harrasti näyttelijästä. Että niinku, kyllä mun mielestä ne on jotenkin kuulee, niin sen tapa olla semmoinen, niin kuin, siis se olisi varmaan tosi hyvä teatterinäyttelijä. Että sen liikekieli on tosi hallittua ja tosi semmoista. Niin kuin. Kyllähän siis jos irrottaa kontekstista vaikka sen kohtauksen, kun ne istuu siellä baarissa ja se Jokeri tekee sen tämmöinen liikkeen, niin siis se tekee sen kyllä tosi hyvin.